Tässä on kuulkaas tää legendaarinen 125-kuutioinen minimönkkäri. Se on herätetty henkiin siinä mielessä, että mä oon repinyt sitä katteet pois meinaa ja piti vaihtaa tää uusi letku ja nyt se ei enää vuodakaan. Et vähän se tulee tuot tollanen solmus niin kuin näkyy, mutta ihan hyvin se toimii. Siinä on vaan sen verran polttoainetta, mitä tarvitsee, koska se ei bensahanaa, niin se ei sitten olla tulviin tosta kaasarista. Ja nyt mulla on tämmönen pieni operaatio, eli jos tarvitsisi mennä tuon hallin pihalle vähän linttailemaan, mutta täytyy ensin kiristää ketjuja. Mä oon täältä aukassut vaan nämä pultit. Eli tässä päällä on 2 pulttia, alla on 2 pulttia. Löystänyt ne ja nyt pitäisi kiristää ketjuja vielä tosta vähän sen verran, mitä näissä on säätövaraa vielä. Katsoa, että takakseli on suorassa ja sen jälkeen voitaisiin lähteä tuohon pihalle vähän sladittelemaan. Eikö tämä kuulosta aika lailla suunnitelmalta? Eli tehdään näin sitten seuraavaksi. Täytyypä tankata minimönkkäriä, kun lähdetään maailmalle ajelemaan. No niin, siitä vaan saa suoraan. Täällä on semmonen 20 astetta pakkasta ja me ollaan tätä 125 minimönkkäriä vähän ulkoiluttamassa, josko tää toimis. Joo, riittää. Sinne vaan korkki paikalleen ja sitten vaan vetua niin sanotusti. Tapahtuu.